Super Yaris Ralli 2. Mahtava parivaljakko juhlakilpailussa. Nyt iso käsi ja sitten kuunnellaan millä fiiliksillä Hessu. Se on moro. Tervetuloa taas kanavalle ja seuraamaan ajanottotiimin toimintaa Suomen MM-rallissa, eli Sectorally Finland 2025, eikö ollut ihan oikein? Joo. Ja me saatiin äsken, me ollaan täällä keskustassa, niin me syötiin vatsat täyteen ja nyt ollaan menossa tonne paviljongille hakemaan tavarat. Ja tällä videolla on tarkoitus ainakin, että näette vähän, että minkälaista tavaraa ajanottotiimillä on. Ja esitellään auto. Meillä on nyt uudet Toyotan sähköpakettiautot pitäisi olla. Millä fiiliksillä Toyotalla liikkeellä nyt? No Toyotahan se on aina ollut, mutta tänä vuonna auton toimittaja oli vissiin aika innokas tarjoamaan sähköautoja. Niin. Mennään nyt sillä, mitä tarjotaan. Kyllä. Eli mennään seuraavaksi hakemaan tavaroita ja otetaan pieni kertauskoulutus vastaan ja katsotaan, jos nähdään kilpailijatkin. Seremonia startti pitäisi olla, niin tästä se kuulkaa taas lähtee. Tänään keskiviikkona tulos video. Torstaina meillä on vapaapäivä, mutta perjantaina ollaan Saarikkaalla. Sunnuntaina lauantaina ollaan tuolla Parkkolassa ja sunnuntaina Ouninpohja. Toyotan avaimet ja saatiin vielä sitten vahinkoilmoituskin. Varmuuden vuoksi toivottavasti tätä ei tarvita, niin mennään katsoa. Siinä on K-lataus, niin tägimillä. Joo. Meillä ei ole kummallakaan ihan hirveästi sähköautoista kokemusta, mutta ollaan hybridiä ladattu, niin jotain vähän tiedetään. Niin. Tää oli joku 75 kilowattituntia Pro. Okei. Okay. Pro Ace varmaan. Noniin, joo. Ei mitään, me lähdetään katsomaan. Me ollaan nyt täällä takapuolella. Niin täältä ne jostain pitäisi löytyä ne pakettiautot. Mennään näpsyttelemään sitä. Noniin, mennään vähän lähemmäs ja katsotaan mitä löytyy. Löydettiin. 972 on meidän. Se ei ollutkaan valkoinen, vaan nyt meillä on tämmönen, mikästään tämmönen harmaa. Harmaa varmaan. Joo, Toyota Official Car ja siellä on laturipiuha. Laturipiuha. Joo, taitaa olla aivan iskemättä. No on näille jotakin kuljetettu vähän, mutta latauspiuha löytyy ja mikä on plussaa, niin on lastausovet molemmilla puolilla. Aika kätevä. Ja siinä on timekeepingit, tarrat on tuossa kyljessä ja tosta tunnistaa. Ja nyt ei ollut vielä, meillä on sitten tonne niin se Special Stage tarra tulee tonne. Eikö se itse liimata? Joo, mä sain jo, niin liimataan se sitten tuohon. Plugi on tuolla etupuolella. Ai plugi? Ainakin siinä muissa oli. Tossa joo. Aukee tosta. Joo. Tää on ihan muovia. Joo. Ja jotakin tommosia. Joo, katoppa hei, mepäs tonne kuskin paikalle ja pistä virrat päälle, että onko meillä akut täynnä. Täytyy katsoa, että ei ole mitään, mä niinku vuokra-auto, kun mä kuittasin tää omalla nimelli, että ei ole mitään isoja lommoja täällä. Ei oo. Miltä se näyttää? Täällä 80%, 260 kilsaa. Okei, no pitäisikö meidän, onks tää... Matkamittarissa on alle 800 kilsaa kokonaan. Noniin, miltä se näyttää? Siinä on ihan siisti ratti ja joo. Me voidaan tutustua sitten, kun me päästään aika vähän... pienen tuntunen, mutta... Joo, se on tuonne ralliratti. Niin. Mut me voidaan tähän sitten vielä tutustua paremmin, mutta tossa on tämmönen lataus. Onks tää just näitä Toyotan? Joo, tää on Toyotan laturi, niin... Eiköhän me koiteta lyödä tää laturi kiinni, niin katsotaan, jos me saatais täyteen akku. Joo, pieni hetki, mä pistän kanssa kameran pois. Oli sen verran yksinkertainen, että saatiin. Tossa oli laturi heti, niin ei muuta kuin lyötiin plugi ja ovet lukkoon, niin se tuolla näyttää, että ladataan 1.54. Yllättävän pitkään kestäisi mukaan. Se on varmaan toi viimeiset prosentit on ne kaikista hitaimmat. Joo, olisiko se 20% ollut vajaa? Niin joo. Tossa näkyy muuten jotain. Jos se vilkkuu, niin se lataa. Okei. Ja toi tarkoittaa varmaan, että se on lukossa. Joo, just näin. Ovet on nyt lukossa, niin ei mitään, lähdetään tonne takaisin sisälle. Vielä kun on näin vähän tätä porukkaa, niin otetaan vähän täältä tunnelmaa täältä hallin puolelta. Niin... Näillä on näitä ihan Ralli 2 kärkinimiä tässä. Niin... Joo, Rossel on. Joo. Ja velipoika Rosselia ja tuolla oli Roope Korhosta. Niin oli tuolla ja täällä on nyt vielä kivaa, kun täällä on näin vähän porukkaa, että
Vaikka tänään oli ilmanen Joo. tapahtuma Joo, täällä. ihmiset ei löydä tänne sisälle vielä. Ehkä Se uskalla on tulla. 2 minuuttia sitten alkanut ceremonial startti, niin ne on kaikki siellä. Niin jengi on muut siellä, niin me ollaan täällä, mutta ei mitään, me mennään tonne meidän ajanottopilttuuseen, niin kattelee vähän tavarat, tai itse asiassa ne tavarat olikin siinä valmiina, että katsotaan, että missä vaiheessa saadaan auto. Mutta ehkä me annetaan auto olla nyt vähän aikaa latauksessa ja meillä on tunnin päästä se koulutus, niin sitten sen koulutuksen jälkeen niin pakataan autoja. Joo. Jebulis. Star-kilpailun voittajat Aatu Hakalehto, Joonas Ojala, Ford Fiesta Ralli 3, numero 70 ja todella hienon uuden mahdollisuuden edessä. Ne on tehnyt, muistan oikein, ja siitä ura on nousu kiidossa ja nyt on tehdashaalarit päällä ja Aatu katsoo vierestä saman mahdollisen kanssa, niin kerro nyt vähän Aatulle, että miten se ura voisi tosta sit lähtee urkeutumaan ja mitä pitää saada aikaiseksi tänä viikonloppuna? Joo, tosissaan. Eli sen takia mä oon tässä nyt kertomassa muutaman sanaa, että mä olin samassa pisteessä 6 vuotta sitten 2019. Mä silloin pärjäsin SM:ssä raadin mielestä kohtalaisesti ja sit sain tämän mahdollisuuden tähän Jyväskylän ralliin ja se oli niinku mun uralle tosi iso juttu ja se niinku oikeesti. Jaris Ralli 2, mahtava parivaljakko juhlakilpailussa. Nyt iso käsi ja sitten kuunnellaan millä fiiliksillä reissu. Gary Matty. Not sure where I need to stand. I'm gonna go this way. Keep out the way. 20th time, Rally Finland? 20th time, exactly. So it's amazing to be in Rally Finland for the 20th times. Not any other event I have done the same way. So. Nyt me lähdetään pakkaamaan tavaroita, niin mä jäin tähän vähän pakettiautojen välistä ja autojen välistä, kun lähtee peruuttaa, niin ei välttämättä näe kauhean hyvin. Luottoon auto on kuitattu mun nimellä, mutta poika ajaa, niin toivottavasti tää päättyy ihan hyvin. Joo, kaveri on kyllä luottamuksen arvoinen. Joo, tuu vaan. Hyvin tulee. Joo, voi ruveta kääntää jo, niin. Joo. Tule vaan. Noniin, sieltä ne tulee perässä. Mä näytän vähän tietäni. Tänne päin. Niin ei jää kukaan alle. Mitähän näille vanhoille kisarenkaille tapahtuu kisan jälkeen. Tässä on tää Hankookin tehdaspilttuu tai toi rengaspilttuu ja nyt alkaa meidän toi koulutus. Tässä on näitä SAS:n kavereita, jotka pitää meille englanniksi toin nopean kertauksen ja kasataan laitteet ja katsotaan, että kaikki toimii. Ja sen jälkeen sitten huomenna niin ensin Ruuhimäessä on shakedown ja illalla sitten toi harju. Niin täällä alkaa olla tunnelma huipussa. No niin, koulutukset on ohi ja nyt on opittu ja nyt lähdetään majoitukseen ja käydään sitten vielä läpi vähän, että mitä tavaraa, näytän videolle teille, että mitä tavaraa pakettiautos on ja sitten me saadaan aina vuosittain tämmöiset puuhapussit, niin näytän mitä siellä on. Passit me saatiin jo, siellä on tämmöiset organisaatiopassit, niin päästään liikkumaan. Ei mitään, kello alkaa olla 9:30 niin keskiviikkona, niin lähdetään eteenpäin. Rupes vaan illalla niin paljon väsyttämään, ei auttanut mitään, niin mä ajattelin, että no, mäpäs siirrän tämän lopun kuvauksen ja editoinnin tänne torstai-aamulle, niin nyt tulee sitten torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai peräkkäisinä päivinä videot, niin ihan ok tämäkin. Niin tässä on auto, tuosta avaimet saadaan auki. Aika tutun oloinen Volvosta, mutta täällä on Toyotan merkki, niin ovet auki, niin katsotaan ensin mitä löytyy tuolta pussukasta. Mä en tosiaan ajanut tällä eilen vielä yhtään. Poika ajoi, katsotaan muuten mikä on
Mistä ne muuten laitetaan avaimet? Laitetaanko ne johonkin? On täällä ihan virtalukko. Perinteinen, niin pistäis avain tonne ja virrat päälle, niin nähdään paljon. Täällä on 73%, 242 kilometriä. Et kyllä meidän täytyy lataukseen tää viedä, niin Saarikkaalle kuitenkin on matkaa, niin ei sit käy niin, että loppuu patterista virta kesken. Taas tosta vielä noin pois. Niin lupasin näyttää mitä tuolta pussukasta löytyy. Ihan se piippaa avaimet. Tuossa avaimet pois. Eli me tosiaan saadaan ajanottotiimi aina joka vuosi tämmönen ei tämä mikään yllätyspussukka. Täällä on nämä perinteiset, katsotaan mitä täältä löytyy. Täältä löytyy, tänä vuonna löytyy lippalakki. Tää on ihan hyvä tuolla, kun nytkin on kuumaa ja sitten täältä löytyy ainakin yksi T-paita, Sectoralli Staff. Mutta se on hyvä, kun näitä on sitten, mulla on näitä menneen vuodenkin. Aha, täällä on nyt uudet mainokset. Viime vuonna oli Blåkläder ja nyt täällä on ProJob ja Mondo Workwear on tossa nyt tämän vuoden paidassa. Sitten täällä on Staff Info, eli vielä sitten jotakin hätätilanteisiin ja ruokailuun ja ohjelmaralliviikolla. Tää on ihan kiva tämmönen ohut aikataulu. Taas mitä muuta täältä löytyy. Tapahtuma-aikainen työpukeutuminen. Okei, tää on uusi. Ja täällä on sit muun muassa siitä, että kun työvaatteita käyttää ja on rallin vehkeet päällä, niin silloin pitää käyttäytyä fiksusti ja alkoholin käytöstäkin tiukat määräykset, sitä ei sitten työaikana käytetä. Ja sitten täällä on keskisuomalainen. Ja täältä saa sitten tää kassi vielä. Tässä on samat sponsorit kuin oli tuollakin, mutta muuta ei ollut. Joinakin vuosina on ollut vähän enemmän. Ja sitten meillä on liimataas tää on tää Special Stage tarra, niin liimataas se nyt seuraavaksi tohon. Ja sen jälkeen kurkataan vielä mitä muuta tuolta pakettiautosta löytyy. Tuli hakemaan vielä vähän liinaa, niin saa ikkunan putsattua tai kuivattua. Niin mulla on täällä näitä viime vuodenkin, ei viime vuoden, itse asiassa jostain syystä, en tiedä mihin viime vuoden tarraa hävinnyt, mutta muutaman vuoden noita tarrojakin, niin ne on vähän eri muotoisia. On ollut neliöä ja tuommoista, mikäs tää nyt on, monikulmioa ja pyöreitä ja nyt oli sitten kolmioa, niin ne varmaan vähän turvallisuussyistä, ettei mene vahingossa väärän vuoden special stageit tarrat läpi. Siitä ollaan aika tiukkoja, että järjestysmiehet ei kyllä päästä pätkälle, jos ei ole tuommoista asianmukaista tarraa ikkunassa. Vähän on kosteutta tuolla tuulilasissa, mutta se on onneksi ulkopuolella. Niin mulla on mikrokuituliina, niin mä sisältä vähän vielä koitan kuivata varmuuden vuoksi. Tää nyt katsoo, että menee oikein päin. Katsotaan kuin käy. Ihan hyvin se siihen tuli. Siinä on nyt tosiaan lasin ulkopinta on märkä, niin kyllä se täältä hyvin näkyy, kun me tullaan, niin näkyy, että on tarra ikkunassa ja Special Staget ja 2025. Tuolla me päästään sitten tosiaan, kun siellä on tiellä on sulku päällä, niin sitten järjestyshenkilöstö niin tietää päästään meidät sinne pätkälle, koska me tosiaan ajetaan sitä pätkää aina siihen lähtöön ja jos on mahdollista, niin me yleensä sitten aina, kun se erikoiskoke on päättynyt ja toi purkuauto on mennyt niin, ja me kerätään tavarat, me aika usein ajetaan sitten ne erikoiskokeet vielä itsekin mielenkiinnosta läpi, nähdään vähän, että minkälaisessa kunnossa ne on. Yleensä ne on kyllä tosi hyvässä kunnossa ja
Mutta sitten siellä alkaa olla vähän ruuhkaa, mutta yleensä ollaan ihan hyvin päästy. Mutta kurkataan hei mitä autossa on sisällä. Tuli mieleen, että ei kai tää nyt mitään semmoista salasta ole, mitä mä en saa näyttää, mutta näytän nyt. Meillä on vuosien saatossa vähän niin kuin vakiintunut, että missä mikäkin aina autossa on. Ja meillä on pikkusen vielä homma kesken. Eli meillä on täällä nyt esimerkiksi, tossa näkyy noi Ajaxin ajanottolaitteet, eli niillä me otetaan aikaa sitten noille vetomiehille. Saarikas ja Parkkola niin ajetaan yhteen kertaan vetomiehissä, niihin on nämä suomalaiset Ajaxin laitteet. Ja sitten tuolla mustassa salkussa ja tuossa toisessa laatikossa niin on sitten niitä VRC-autojen ajanottolaitteet. Siinä on kellot ja noi jalat ja sitten lähtövalot ja sitten alimmassa on muun muassa ne lähtökennot ja sitten siellä on ne tabletit, mitä me käytetään. Mä näytän ne laitteet sitten myöhemmin tuolla, kun ollaan erikoiskokeilla näitä vähän tarkemmin, mitä siellä on. Sitten meillä on tänä vuonna meillä on myöskin tätä renkaiden skannausta. Eli lähtöalueella niin me skannataan sitten renkaista renkaat skannataan TV-lähetyksiä varten. Ja sitten meillä on noi merkit, eli siinä on noi AT- ja maalialueen alkamiset ja tai lähtöviivat ja sitten AT-merkit. Ne me kasataan valmiiksi, mutta mä ajattelin, että me eilen illalla ei ruvettu niitä laittaa, mutta meillä on ne kasataan valmiiksi, ne on tossa sitten vinollaan aina nopea sitten ottaa pois. Ja ensimmäinen kun me tullaan sinne alueelle, niin me pudotaan aina siihen aikatarkastusasemalle, pudotetaan ensin tavarat ja sitten yleensä vasta siihen lähtöviivalle ja sitten ruvetaan rakentamaan niitä paikkoja. Meillä on telttoja, vanhat mutta hyväksi havaitut teltat, siinä on 2 kappaletta sekä aikatarkastusasemalle että lähtöviivalle omat teltat. Sitten on 2 kappaletta pöytiä, 4 kappaletta tuoleja. Mä otan kyllä sitten vielä, käytäntö on osoittanut, että tuoleja on aina liian vähän, niin mä otan vielä omat semmoset retkijakkarat mukaan. Sitten tuossa on toi sininen keppi, on niin sanottu tikkari, eli se on lähettäjän merkki, eli lähettäjä pitää sitä pystyssä ja sitten näyttää aina autolle, kilpailijalle se oikein paikan siinä lähtöviivalle, että ne tulee riittävän lähelle viivaa. Osa tulee aina ihan tikkuun kiinni, osa jää vähän kauemmas, riippuu aina kuljettajasta. Sitten mitä meillä nyt on tänä vuonna, mikä on tosi hyvä, aikaisempina vuosina ei ollut näitä teltan painoja. Täällä on 8 kappaletta tommosia, onko nämä nyt 25 litran kanistereita, niin sinne me saadaan sitten teltat noilla liinoilla köytettyä, koska kova tuuli, niin teltat joskus meinaa lähteä vähän menemään. Nyt ei lähde. Ja siitä on ilmeisesti ihan avinkin ohjeistus, että pitää olla nykyään teltat, pitää olla sit kiinnitettynä. Vettä meillä on, me haetaan toki sitten vielä omia eväitä. Ja sitten on 2 kappaletta autonakkuja. Nämä SAS-laitteet käyttää autonakkuja, mutta niitä menee no kyllä mäkin ne tuossa taidan sitten vielä varmuuden vuoksi niin pistää tonne älylaturiin, niin lattaa ne täyteen. Ja sitten meillä on tommonen miljoonalaatikko, missä on tosi paljon mielenkiintoista tavaraa. Siellä on muun muassa maalia lähtöviivaa varten. Meillä on noin liivit ja sitten meillä on radiopuhelimet nyt sitten aikatarkastusaseman ja lähtöviivan välillä. Ja sitten on tää tämmönen salainen mielenkiintoinen punainen kansio, eli täällä on lisämääräykset, avataan vain johtokeskuksen luvalla. Eli jos tapahtuu niin, että joudutaan käyttämään kiertotietä tai EK keskeytetään, niin tuolla on sitten ohjeet niin EK-päällikölle, miten toimitaan. Niitä viime vuonnakin valitettavasti jouduttiin käyttämään. Niin ne on semmoisia erikoistilanteita. Sitten siellä on kyniä ja muita. Ja katsotaan, sitten meillä on vielä nuo pöytäkirjat. Niin ne tuli. Onkos ne toi pieni hetki mä etin, missä ne pöytäkirjat vielä on. Oli siellä, mihin mä pyysinkin laittaa, mutta kesti vähän aikaa, että mä sain toin hanskalokeron auki, kun piti etsiä, että mistä se, mutta tuolla on nappi, josta aukeaa hanskalokero, niin täällä on itse asiassa niin pöytäkirjat. Täällä on vetomiesten, TC tarkoittaa time control, eli täällä on sitten pöytäkirja tonne
tuloasemalle. Ja sitten on SSS Special Stage Start vetomiesten, niin täällä on sitten pöytäkirja lähtöviivalle. Eli me pidetään pöytäkirjaa sekä aikatarkastusasemalla että sitten siinä lähtöviivalla. Ja täällä on vetomiehet on tässä päällä ja sitten täällä on tosiaan niin VRC-autot. Time Control 3, sitten lähtöviiva 3, 7, 11, 15, sitten on 19 ja 20, eli siinä oli Ounin pohja oli noin viimeinen. Siellä oli se vahinkoilmoitus, mitä todennäköisesti ei tarvita tai toivottavasti ei tarvita. Mutta pistää noin vielä tonne, ne on siellä hyvässä tallessa, niin ne otetaan sitten kun ollaan tuolla EK:lla. Nämä materiaalit ralliin liittyen on kyllä aika viimeisen päällä ja näihin on tietysti jo tottunut, kun näitä on vuosia käytetty, mutta meillä on tosiaan tämmöinen roadbook, sama mikä on kilpailijoilla. Meillä on käytössä, eli täällä on, nämä nyt ei ole nuotit, mutta tämä on se tiekirja, millä sitten löytää aina oikeaan paikkaan. Täällä on etäisyydet ja sitten on vielä noista eri risteyksistä niin piirroksit ja näillä kyllä niin kuin pitäisi löytää sitten perille. Ja sitten kilpailijoille täällä on vielä erikseen esimerkiksi Konnevedellä on tuommoinen tankkaus, niin täällä on sitten asemapiirros ja sitten täällä on ohjeet, että miten sinne tankkaukseen ajetaan. Nämä on kyllä hienot nämä materiaalit. Roadbook on tuolla ja sitten tosiaan niin täällä on tämä kartta ja tänään torstaina kun tämä videokin tulee, niin siellä on shakedowni. Shakedowni ei ole kello on nyt vasta 8, niin se on tunnin päästä pyörähtää käyntiin, mutta Harjulle olen menossa, niin siellä on 19.05 on ensimmäinen kilpailija Harjulla, mutta tänään on tosiaan vähän niin kuin vapaa päivä, ladataan laitteiden akkuja ja autoa ja sitten tosiaan huomenna perjantai meillä on toi Saarikas, ei ole onneksi ensimmäinen pätkä, että siellä on auto lähtee 9.03 liikkeelle, mutta sulkuaika alkaa sitten jo 6, niin me lähdetään nyt, mä muistan, että oliko meillä 5 lähtö, koska meidän pitää olla aina 2 tuntia ennen ensimmäistä kilpailijaa niin valmiina, eli 7 aikaa meillä pitää olla jo vehkeet valmiina. Me ajetaan sinne noin Jyväskylän keskustasta, me ajetaan tonne eli kun Jyväskylä on tossa, paviljonkin, niin me ajetaan tonne Äänekoskelle, niin riippuu nyt onko teillä pahat tietyöt moottoritiellä vai ei, niin me ajetaan sinne noin 40 tuntia 40 minuuttia. Tää ohjaa meidät ajamaan täältä toista kautta, mutta todennäköisesti me painetaan moottoritietä tuolta. Katsotaan vähän tilanteen mukaan. Eli Saarikas on tosiaan niin huomenna 3 ja 7 ja me ollaan siellä sitten tosiaan koko päivä. Mutta voipi olla, että sieltä sitten ehtis Harjuksi takaisin, mutta koska meillä on seuraavana päivänä lauantaina meillä on Parkkola 1 ja 2, niin meidän pitää lähteä sitten 3 aikaa muistaakseni liikkeelle aamulla, niin taidan katsoa Harjun telkkarista ja mennä sen jälkeen sitten äkkiä nukkumaan. Parkkolahan on sitten täällä hyvin perinteistä. Sahloinen moksi ajettiin viime vuonna, mutta sitä ei ajeta nyt tänä vuonna. Se on niinku Parkkolan pätkä, eli se lähtee täältä Muuramen takaa ja Muuratjärven niinku paikkeilta. Se lähtee täältä. Täällä on Petäjävesi on tuolla ja Korpilahti on tossa, eli sieltä se lähtee Korpilahden ja Petäjäveden puolesta välistä ja lähtee iso tietä vähän matkaa ja sitten menee pienemmälle tielle, niin siellä on todennäköisesti komeita tilanteita ja tohon on hyvä mennä taas tohonkin ja Parkkola se on pitkä päivä ja sitten sunnuntaina niin meillä on kiva, me päästään Ounin pohjaan, että sitten muilla ryhmillä ei enää olekaan hommia, mutta Ounin pohjahan on täällä sitten Jämsän eteläpuolella ja se lähtöpää on
toin Eväjärven kohdalla. Ja me todennäköisesti tehdään sit niin, että kun me lähdetään sieltä, kun se pätkä ajetaan noin, niin Kakariston risteyshän on tossa. Se on yksi parhaimpia ja kivoimpia paikkoja katsoa tuota rallia. Toki täällä on se Keltaisen talon hyppyrikin, mutta se on todella mahtava paikka katsoa se Kakaristo. Niin mietittiin sitä, että me ei sitten välttämättä tänne Jämsään ja tänne Ysitien ruuhkaan lähdetään, että pyritään täältä sitten ehkä ajamaan täältä pienempiä teitä pitkin, niin ajetaan sitten todennäköisesti, niin koitetaan ajaa täältä Petäjäveden kautta Jämsästä. Ja Petäjävesihän oli taas hävitin Petäjäveden. Tuolla on Koskenpää, niin ehkä tuolta Koskenpään kautta ja täältä sitten. Petäjävesi on itse asiassa tuolla. Niin katsotaan vähän, että miten me täältä päästäisiin sitten niin, että jos tämä on pahasti ruuhkainen, niin ei juututa tonne. Mutta se on meidän suunnitelma. Kello on tasan 8. Nyt on jo tosiaan torstai-aamu. Mukavasti alkaa jo lämmittää. Tästä se kuulkaa alkaa vuoden 2025 Suomen MM-ralli, sektoralli Finland. Ollut hienoa mukana. Mä laskin, että mä olen varmaan kohta 25 vuotta ollut. Tai itse asiassa olen ollut 25 vuotta mukana. Tämä on mullekin tämmöinen juhlaralli niin erilaisissa talkoohommissa. Mä oon ollut siellä viemässä vieraita ja sitten nyt viimeiset, olisiko 15 vuotta ollut sitten niin ajanotossa ja on kyllä viihtynyt ja nyt on kiva, kun on poikien kanssa. Meillä on oma tiimi, niin mukava touhuta. Ja meillä on sitten vielä Englannista, tai itse asiassa David O'Walesista, niin kaveri, joka aikanaan halusi tulla vapaaehtoisena talkoihin ja me ollaan ystävystytty. Ja mä olen sitten tosiaan käynyt vaihdossa Walesin rallissa, kun sitä ajettiin, niin kävin mä siellä 3 kertaa ja vanhempi poikakin oli sitten 1 kerran mukana. Toivottavasti Walesin MM-ralli palaa joskus, niin päästäisiin taas sitten käymään siellä saarella. Sieltäkin olisi kiva tehdä video. Niin mutta ei mitään, hei me jatketaan. Seuraava video tulee sitten tosiaan huomenna perjantaina, niin kun päästään sitten Saarikkaalta takaisin majoitteeseen, niin tulen editoimaan, niin päästä sitten nauttimaan silloin iltasella vielä seuraava video. Mutta hei, pistä peukkua ja kommenttia, ootko ralleihin itse tulossa, niin niistä kaikista on valtavasti apua. Jos et ole kanavaa vielä tilannut, niin kannattaa kanava laittaa tilaukseen ja muista soittaa vielä kelloa, niin tiedät, että on uusia Hanssin tallin kanavan videoita tulee. Me nähdään seuraavassa rallivideossa. Se on moi!